Ranskasta ja nyt meillä on semmonen homma, että meidän pitäisi lastata nuo meidän heinät sitten tuohon pellettiyrityksen rekkaan ja saatas sitten pellettijuttu vähän toimintaan tuolla tehtaalla ja saatas siitä sitten ehkä vähän myös tuloja. Meidän pitää ottaa vaan noin meidän trukkipiikit ja sun muut pois eestä. Toivottavasti myös saadaan olla skidstierillä sitten. Pistetään tää tähän. En usko, että me tätä nyt tarvitaan. Kokeillaan firman kampetta sitten käyttää sitä tuolta vähän heinää tuohon kärryyn ja katsotaan kuinka monta mahtuu tuohon lavettiin sitten. Kokeillaan saatasko me pitäisköhän meidän ottaa koko 2 kerrallaan, ei 3, kun jos tuntuu, että tuo 3 voi olla aika riskialtis. Tässä on kuitenkin vähän tollasta töyssyä, niin voi olla, että se mietin, että menisikö tälleen päin. Ui. Ei tähän kyllä kovin montaa mene tähän, mut no, menee mitä menee. Noin. Ajetaan sitten toinen kerta, jos tarvii. Ja luultavasti tarviikin. Ja nyt ajattelin, että jos näistä 20 lähtis sinne, niin se vois sit meillä jäis vielä noille lampaille heinää ihan hyvin. Pitää muuten tänään tarkistaa sit vielä, että onko elukoilla tarpeeksi ruokaa. Oi, nyt on paha tilanne. Onko liian korkea kuorma? Tappaako liinat kiinni, jos tuosta laittaa? Tapaa. Ei oo ehkä tommonen sallittu. Sit jos skidstieri jättää tähän reunaan, niin tähän menisi ehkä 12 maalia tähän. Näin minä ainakin toivon. Tätä ei ehkä pitäisi tehdä, mutta kokeillaan nyt 3. Se voi lähteä tuo päällimmäinen paali kyllä tuosta litomaan. Ja lähteekin jossain vaiheessa. No niin, nyt se lähti jo. No mut jos se pysyisi tässä... Ai. Noin.
tuo 7 kyyvissä ja kyllä se 2 on varmaan ihan hyvä. Otetaan tosta. Sitten myös saadaan tää on niinku 8. Sitten jos otetaan 2 tohon skidsteerin piikeille niin sittenhän meillä on se 10. Mä ajattelin, että tähän olisi mahtunut enemmän, mutta nää on niin isoja nämä paalit, että ei mitään mahdollisuutta sitten saada mahtumaan. Pitäisikö näitä vähän tuupata ylempääkin tuosta? Noin. Tää ei varmaan oo mikään sallittu kuorma, minusta tuntuu, mutta siinä on nyt 8 ja sit tohon vielä pari kyytiin, niin siinähän se ette kaatua sieltä. Noin. Ne on pikkasen elää noi paalit tuolla. Mitäs sinne meille sitten jäi? 6, 12, 15, 17. Joo. Kyllä meille itelle jää silti vielä 7 paalia. Minä uskon, että se riittää kyllä lampaille aika niinku selvästi, mut kokeillaan saada toi pelletti juttu käyntiin tuolla. Nyt et tipu. Noin. Sitten vielä jos saadaan skidsteeri kyytiin. Noi paalit tohon. Tiinat kiinni ja laitteet käyntiin ja tää luukku kiinni, se meni. Ja katsotaan miten herran käy. Ainakin tähän mennessä menee aika nätisti. Oho, vähäsen niias toi rekan keula. Katsotaan miten kiikkerä on näissä. Ja sitten päästäänkö pihasta pois on ihan toinen juttu. Tää pitää yrittää ottaa mahdollisimman täältä. Onneksi on tuplasti kääntyvä teli tossa eessä, niin tässä voi olla mahdollisuus, että me päästäänkin täältä pihasta pois. Aika hyvin kyllä. Jos sen ajelisi tuohon tolppaan päin, niin se olisi ollut ihan näyttävä, mutta ei voi nyt vaatia liikoja. Mut joo, tämmöstä nähdään kohta tuolla tehtaalla, jos ollaan saatu tuo pellettihomma käyntiin, niin katsotaan sitten miten sitä tavaraa lähtee sieltä tulemaan. No niin, nyt ollaan pellettitehtaalla ja siellä on rekka valmiina siinä mutta otetaan taitetaan toi pöytä tohon. Sitten tää vissiin pitää laittaa jotenkin päälle. Siellä on melassia ja vettä on.
että tuon päällä. Mistäs tähän kioskiin saa lisää valoa? Tosta. Noin. Sitten otetaan skidstieri käyntiin. Otetaan 2 paalia mukaan ja toivotaan, että pysyy jotenkin mukana. Mä vähän aavistin, että näissä käy tolleen. Mutta joo. Sinne se pikkuhiljaa menee. Noin. Haetaan siitä muutama lisää, niin katsotaan sit mitä siellä alkaa tapahtumaan. Vai tapahtuuko mitään? Menee näköjään aina tolleen. Siellä lähti tulemaan tavaraa. Ja sieltä rupeaa tulee säkkiä. Elikkä se menee tosta. Menee tonne. Sitten se menee sieltä tonne koneeseen, pellettikoneeseen ja sit sieltä lähtee tulee säkkiä tänne ja säkit tulee tohon, niistä tulee, tekeeköhän se viien se kääntää toiset toisinpäin ja se työntää sen tuohon ja toi sitten laittaa ne noin. Semmonen laite. Näköjään sinne on aika nopeasti se ottaa tätä heinää. Eipäs hajoteta nyt. No niin. Kiitos. Ihan mielenkiinnolla odotan, kuinka paljon tästä monta lavaa tulee pellettiä näistä 20 heinäpaalista. Meillä on jo puoli lavaa tullut. Noin. Sellainen lievä pikkupusu siihen kylkeen, niin tokenee vähän. No niin, sehän jäi hienosti. No ei, sit viedään tää toinen vaan. Ai. Nyt meikäläinen vähän sählää tässä.
Ehkä se siitä menee. Joko sieltä tulee sitten ensimmäinen lava pois jo kohtapuoliin. Kai siellä nyt kauhean montaa kerrosta enää voi tulla. Noniin, siitä lähti ensimmäinen lava ja sitten kun se pääsee tänne, niin siihen pitäisi tulla kelmut päälle ja se on siinä. Hähä. Peuon pellettejä. Ei lue nimeä. Hopstein. Creative Mesh. Viivakoodi. Joku sanoi, että on viivakoodi, kun katsoo viivakoodin tai ton QR-koodin, niin sieltä tulee ton Creative Meshin sivuille pääsee. Mikä on mun mielestä aika hieno yksityiskohta. Muistaakseen Kopleri siitä puhuu? Tästä sanotaan. Pistetään toi noin hetkeksi päälle, niin nähdään vähän, että mitä täältä sanoo tää täyttötaso heinäpelletit. 56%. 64 säkkiä tähän mennessä tullut. Mut joo, minä jatkan tätä näitten syöttämistä ja katsotaan sit kun ollaan puolesta. Ai vitsi. On kyllä takuu tuote tää meikäläisen niinku paljon nostelu, että se on aina yksi piikeillä ja yksi tuolla katolla. Se on ihan taattua laatua. Mut joo, katsotaan sit kun on nää saatu kaikki. Tää 10 paalia tonne pellettikoneeseen, että tai niin kuinka monta lavaa meillä sitten on tossa valmiina. Voidaan sitten vähän laskeskella, että tarvisiko sinne tuo jokunen lava sitten lisää, mutta nähdään ihan pienen hetken kuluttua. No niin, se on nyt hommat on siinä mallilla että 21 paalia on toimitettu sinne pallettitehtaalle ja nyt ollaan hakemassa myös viimeistä kuormaa meidän vesipuhveleita. Meillä on 10 tuolla jo omalla tilalla ja täällä joku yrittää koko ajan ohittaa meikäläistä, mutta en minä ymmärrä tätä liikennekulttuuria tässä kylässä ollenkaan. Mutta joo, nyt on sen verran no nythän sit päätti mennä ohi. Niin vesipuhvelit on haettu ja Tierin kanssa sovittiin semmonen niistä sinapisiemenistä tai niistä, että ei tarvitse maksaa minulle mitään, että hän laittoi mulle kaksi olkipaalia tuonne, sanoi, että näillä siellä pärjäät ainakin tuohon helmikuuhun asti, että hän voi tuoda sitten muutaman lisää, niin selviät sitten vähän pidemmälle. Pitäisikö meidän ajaa tää traktori tänne?
käydään katsomassa mitä täällä on tapahtunut täällä pellettitehtaalla. Tää on vähän ahas piha. Rupee olee. Sammutetaan tää meidän mankeli. Ja niin. Täällä on nyt pellettejä on tullut. Täällä on 3 pellettiä. Siellä on puolikas lava vielä, mutta se odottaa vielä että josko joku tuo sitten lisää heinää, niin saataisiin sekin ulos. Mutta tosiaan täällä on 12 lavaa. Ja tässä on sit Teuon 15 lavaa pellettiä on. Ja joo, asiasta kukkarukkuun. Pitääpäs siirtääkin tuolle noista puhveleista muuten rahat. No niin, nyt lähti 15 000 euroa sitten puhveleista ja 1000 euroa kappaleelta. Minä katsoin, että niistä saa yli melkein 1300 saa nyt jo noista. Eikä ne olisi kauhean vanhoja, mutta voi olla hyvääkin bisnes. Katsotaan sitten miten sitä puhvelinmaitoa rupeaa tulemaan. Mutta joo, nää pitäisi lastata tuohon. Oikeastaan Teuvo voisi nyt, kun Teuvolla voi varmaan mihinkään karkaa tuosta nuo puhvelit, niin napataan nää pellettilavat tohon firman rekkaan. Kokeillaan saataisiko 2 kerrallaan. Ois aika eihän sitä me, kun ei ne tuu edes läpitte nuo piikit. Mut jos saatais tähän 2 rinnakkain, niin nää menis ehkä kerralla nää. Katotaan. Otetaan tuosta. Noin. Ja sitten pistetään tuonne nurkkaan. Noin. Ei se nyt mennyt. Varmaan pitää 2 kerrallaan napata niitä, niin sit se voi olla, että se onnistuu paremmin. Ja katsot, näistäkin on myyntihinta parhaana on niinku nyt, että tää kannattaa nyt sitten niinku tänään käydä nää myymässä ja saadaan sitten rahat pois kuleksimasta ja no tätä on kuitenkin 30 000 litraa tätä pellettiä, niin kyllä tästä tulee semmonen 25 000. 26. Ei ne nyt kyllä asetu siihen. Jos otetaan vähän. Et nyt kaatua siihen. Nyt on tilanne päällä. Mene nyt siihen. Noi, kiitos. Aika jämpti on kuorma kyllä. Siihen kun lyö kaikki lavat kyytiin, niin pistetään piikit ihan leveelle ja katsotaan saadaanko me 2 pallettia kerralla tuosta kyytiin. Tuli 3. Ei helvettiläinen, tästä tuu nyt yhtään mitään. Jos toi jää tohon. Ja
Minä luulen, että tää onnistuu tälleen. Sitten mahdollisimman ylös. Varovasti, ettei kipata nurin näitä. Ja sit pitäis saada tuohon. Miten se jää tuo kulma vähän tolleen hölmösti? No, on miten on. Se näytti äsken, että se menee hyvin, mutta sit se alkoi kikkailemaan tuo yksi palletti taas. Siirretään tuo tuohon toisen viereen ja noin. Nyt ne meni nätisti. Hemmetti, että tulee komia kuorma. Siinä on 6. Mahtuuko nää muuten kaikki edes tuohon? 6, 12. Ei mie tiiä. Pistetään tuo tuohon ja siirretään se tuohon toisen viereen. Noin. Aika liki siinä. Vielä tulee 7 lavaa. Pitäisikö minun laittaa nää tonne päälle jotenkin ristiin? Oiskohan se hyvä tohon kohdalle? Täytyy ottaa mieltä. Minun mielestä se on. Elää nyt lähe. Tuosta pikku. Noin. Nyt kun ne on tuossa, niin mikä on laittamassa liinoja kiinni, kun etteivät hyö karkaa nytte. Sen verran hyvin on saatu nyt laitettua ne, niin se olisi ilkeetä, jos ne alkaa sitä karkailemaan. Nyt otetaan tuosta noin 2, vai meneekö 4? Kato. Nyt on tehokasta toimintaa. Tää jos onnistuu, niin tässä on kyllä todennäköisyys, että tää menee ketuiksi, niin on aika suuri. Täskö ihan ottaa kuva? Tuosta. Mut ei voi tietää, että miten tässä käy. Tää on nyt ratkaiseva tää pomppu tonne takaisin tonne kärry. Ai helkuttaa. Kato miten meni. On se Teuvo, kyllä se on eläin. Tai siis noi on eläimiä, noi puhvelit. Teuvo ei oo eläin, mutta hienosti meni. Sitten on 3 jäljellä enää.
Nää 2. Älä nyt karkaa. Viime tinkaa. Ei nyt viimeinen lava, niin ei tarvi nyt ruveta kikkailemaan. Pistetääs tuohon. Ja sit pikkupusu tonne. Ja tohon mahtuu se 1 sitten kyllä. Ois ne saattanut kaikki kyllä mahtua tuohon. Missäs, ei kun se 1 on täällä. Kapeammalle piikit. Noin. Ne on siellä kaikki. Muuta kuin sitten Teuvo lähtee myymään ja sitten 10% siirretään sitten tälle pellettivirmalle niistä. Niin. Noin. Minulle sanottiin, että pistä sitten ovet säppiin kun lähet. Ja joo. Oikeastaan me voitais tehdä niin pistetään liinat kiinni tuohon kärryyn ja luukut kiinni ja nostetaan se tonne kyytiin. Ja sitten Mie käy kohta ne myymässä, mutta minun pitää varmaan viedä ensin nämä meidän puhvelit tuonne ennen kuin tuolta soittelee jonkunlainen Ranskan eläinsuojeluviranomaiset, että siellä ne puhvelit on joulukuussa pakkassäässä niin pihalla peräkärryssä, niin johan sit on ongelmissa tässäkin maassa. Niin siitä muuten tämän maan ongelmista siihen Jokihaaran ongelmiin, niin siinä on nyt semmonen sitten käynyt, että pankki on perinnyt saatavia Jokihaarassa minulta. Ja siellä on nyt käynyt semmonen homma, että siellä on lähtenyt kaikki eläimet myyntiin, siellä on mennyt koneita ja Teuvolle jäi vielä jonkun verran. Ja sain kuulla sellaista, että Suomessa olisi pitänyt maksaa veroja. Ja Teuvohan ei ole maksanut veroja. Ja Teuvo oli ottanut firman lainankin, uuden firman, mistä minä en ollut teille edes kertonut mitään. Ja sielläkin oli lainaa ja se meni ihan päin möttölää se koko homma ja siitä ei tullut mitään muuta kuin kuluja. Niin sen takia Teuvo lähti oikeasti karkuun Suomen verottajaa ja valtiota, että Teuvo ei olisi pystynyt elämään. Teuvolta meni siellä kaikki Jokihaarassa. Ihan kaikki. Meni perintömaatilat ja kaikki vehkeet ja eikä varmaan edes riittänyt. Katsotaan, että uskaltaako tässä enää takaisin mennäkään sinne Suomeen, mutta nyt mentiin vähän liian pitkälle vissiin. Siirretään varmille noin. Ja tää eläinkärrihän me voidaan nyt palauttaa. Me nyt ei tätä enää tarvita, että tää oli siinä lampaitten siirrossa hyvä ja sitten noin vesipuhvelit, mut mie käyn viemässä tää jossain vaiheessa sinne tuonne kaupalle. Parkkeerataan tää nyt hetkeksi tähän puunalle. Ja sitä tiedä, vaikka joku ei tajua sitä täältä tulla hakemaankaan, niin se voisi jäädä Teuvolle. Mutta joo. Mut minä käyn nyt ainakin myymässä sitten ne pelletit ja katsotaan mitä niistä saadaan. Ja sittenhän meillä on semmonen homma, että meidän pitää miettiä kevääseen siirtoa.
katsotaan sitten miten tehdään, mut vielä palaa kohta ja nähdään sitten tuolla keväällä sitten luultavasti. Tai siis itse asiassa ei muuten nähäkään, kun justhan Teuvo sanoi, että mennään myymään ne pelletit ja sitten sanotaan heipat ja katsotaan, että mikä tilanne on sitten keväällä täällä. Mut minä pistän täältä nää säppiin. No, nyt on Teuvo kyllä sekaisin. En tiedä menikö sekaisin tuosta verot. Tääkään ei meinaa käynnistyä enää. Että joo. Minä menen nyt hakemaan sen rekaa tuolta ja nähdään sitten siellä myyntipaikalla ja sitten katsotaan kuinka paljon saadaan rahulia niistä. No niin nyt ollaan rekan ratissa ja pelletit on kyyssä. Ja ajellaan tonne myyntipaikkaa kohti ja nyt muuten kannattaa ajaa vähän hiljempaa, koska täällä on ihan varmaan saattaa tulla poliiseja vastaan. Mahutaanko me tähän? Mahutaan näköjään. Mut joo, nyt on semmonen homma, että Teuvolla ei oo nyt asiaa Suomeen. Eikä varmaan kohtaa asiaa Ranskaankaan, eiköhän täältäkin tuu kohta häätö. Niin Teuvo on nyt sen aikaa täällä Ranskassa ja katsotaan sitten, että uiko Teuvo ton kanaalin yli tuonne Englantiin. Se on kuitenkin, se ei ole EU-maa, niin siellä saisi olla turvassa veropakolaisena, niin voipi olla, että se on se homma. Nyt meni Teuvo, voiko tästä ajaa yli? Vähän on töyssyä, mutta joo, katsotaas kohta, että miten rävähtääkö Teuvolle rahaa yhtään näistä pelleteistä. Tässä pitäisi pystyä myymään pellettejä. Toivottavasti se myy sitten nää. Ei, mutta ei kun niin joo. Nehän meni tuonne kauppialle meni ne, kun se omistaa sen firman, niin se pitää siirtää sit sieltä ne rahat sitten pois. Teuvo soittaa nyt sille ja katsotaan, miten noiden rahojen kanssa kävi. 26 000 euroa tuli sieltä niistä ja Teuvo lupasi sitten siirtää sen 2600 sitten siirretään tuonne kauppiaan tilille, niin otetaan tuolta. Noin. Nyt on Teuvolla sitten 47 000 euroa. Ja nyt meillä on niinku oikeastaan kaikki hommat niinku hoidettu. Meillä kuitenkin noi pellot kasvaa, tierillä kasvaa pellot, kaikki pitäisi olla kunnossa. Ja voidaan vähän ottaa lunkisti, tässä ei ole enää mitään peltohommia, ei ole mitään, ei voi tehdä kelleen mitään ylimääräisiä töitäkään talvi tulee. Ja se Teuvo ei kyllä mettäsavottaa, se ei lähde, niin se on semmonen homma, että Teuvo vetää nyt lonkkaa muutaman kuukauden ja sitten me nähdään sitten syssyllä, kun keväällä nähdään sitten, katsotaan, että mikä on homma, niin varmaan jossain huhtikuussa about, niin joo. On minulla vielä yksi homma, minun pitää käydä naaraamassa ne tierin nuo noin paalit pois joesta. Ne on sinne joku nyt käynyt uppaamassa. Minä veikkaan jonkun näköistä ilkivaltaa, mitä tässä kylillä on tapahtunut. On nuoriso taas leikkinyt, että on niin voimakasta porukkaa, että käydään tuuppaamassa noi tommoset käärepaalit tuonne Jontkaan, mutta eihän se nyt ole
Kyllä jos Teuvo olisi huomannut, niin Teuvo olisi antanut kyllä niin kovasti vyön soida, että ei, niinku, ei mitään järkeä, mutta no siellä ne nyt on sitten kastumassa kai 6 paalia. Minun pitää yrittää, saisinkohan me raktorilla haettua ne pois. Tässä ei kauhean syvää ole, mutta se on semmonen homma, minkä Teuvo vielä hoitaa. Ja mut minä päätän nyt tämän jakson tähän ja tämän syksyn tähän ja nähdään sitten keväällä joskus myöhempää sitten, mutta joo, tilaa tuota kanavaa ja kyllä, nähdään taas sitten joskus. Se on morjesta. PlayStation